Me voidaan lähteä liikkeelle, kello on sen verran lähellä 7:45. Tervetuloa tänne Hintojen järjestämään esiintymisvalmennukseen. Tämä valmennus kuuluu osana tällaista Space Boost-yritysten, erityisesti alkuvaiheessa olevien yritysten yritysvalmiuksia. Tämä on osana yksi toimenpide tämmöisessä Uuden Tech -hankkeessa, mitä me toteutetaan yhdessä Helsingin yliopiston kanssa, joka rahoittaa Etelä-Pohjanmaan liitto. Meillä on tässä seuraavina tapahtumina muun muassa sitten se Space Pitch 12.10, mikä on sellainen startuppien pitsaus ja verkostoitumistapahtuma. Meillä on tänään aiheena esiintyminen, esiinny vakuuttavasti. Ei ole tarkoitus ihan Mikko Leppilammen tasosta esiintyä ja tehdä jokaisesta, mutta puoletkin siitä riittää. Siinä on vain idea se, että kun on jonkinlainen ajatus siitä, että miten esiintyy tai jotain steppejä, askeleita, polkuja, niin se saattaa se esiintymistilanne tuntua ei niin pelottavalta. Ja sitten kun se ei tunnu ei niin pelottavalta, sitä on vähän niin kuin varmempana siinä esillä. Ja kun on vähän varmempana siinä esillä, on asiakkaiden ja kuulijoiden edessä vähän niin kuin uskottava. Ja kun on vähän niin kuin uskottavampi, niin käy vähän niin kuin enemmän kauppaa ja lähtee niin kuin uudet bisnekset niin kuin vähän niin kuin paremmin liikkeelle. Ja tämä on tämä pitkä polku siihen, että miksi ylipäätään tällaista esiintymistä tarvitsee harjoitella ja kannattaa harjoitella. Se on ihan yrittäjä itseään varten ja sen varsinaisen perusliiketoiminnan helpottamiseksi ja elämän helpottamiseksi. Näin, tervetuloa. Meillä on Avain Bangiltä kouluttajana nyt, en muista, Kankainen, Teemu Kankainen, kyllä, sieltä se tulee, niin apteekin hyllyltä. Tervetuloa, Teemu. Nyt ei ollut Mikko Leppilampi. Ehkä parempi. Tähän mennyt. Rupesin miettimään itse. Oliko meillä sama koulutus kyseessä? Niin mä rupesin miettimään, että onko se nyt oikeassa paikassa ole. Oon mä oikeassa paikassa olekaan. Hei, kiva olla täällä. Ja ollaan minulle hyvin rakkaa aihe äärellä, esiintyminen. Mä tein niin kuin oikein diat. Mä en yleensä tee dioja, mutta mä sitten ajattelin, että jotenkin tää nyt tarvii diat, tää juttu. Sitten mä niin mietin, että miten tämmöiset diat niin tehdään, kun en ole hetkeen tehnyt, kun yleensä on pärjännyt sillä flappitaulvalta. Sitten oikein pinnittelin ja ponnistelin ja kattelin, että tämmöinen esittelydiahan siinä on ihan hyvä olla heti kansilehden jälkeen. Ja tuolla minusta on pikkusen tietoa taululla. On tosiaan yrittäjänä itse, nyt lähti 21. vuosi tuommoisessa firmassa kuin Avain Bang Oy. Me Jyväskylästä ollaan lähtöisin, sieltä mä eilen illalla ajelin tänne Seinäjoelle ja meillä on Jyväskylässä, Helsingissä ja Tampereella 80 ihmistä meillä duunissa töissä ja 21 vuotta tuli yrittäjänä täyteen, niin tämä on semmoinen vanhan täysikäisyyden raja, niin yrittäjyys on täysikäinen, mutta jotenkin tuntuu silti vakaan. Kuitenkin ehkä semmoinen pienen tovi ikuisuuden yrittäjänä toiminut tässä niin kuin alkuvaiheessa ja alkutaipalla ollaan vielä. Tähän, mitä en laittanut tässä, että oikeastaan miltä niin kuin pohjalta mä tänään puhun teille esiintymisestä, niin on semmoinen, ehkä olette kuulleet semmoista kasvuyrittäjyyskilpailusta kuin Kasvu Open. 2011 Jyväskylässä itse asiassa tismalleen siinä samassa tilassa, missä meidän toimisto sijaitsee Ylistönmäen tie 33. Siellä järjestettiin ihan ensimmäinen tämmöinen kasvun kiitoratapäivä. Ja mistä Kasvu Open oikeastaan lähti alun alkaen, niin oli se, että Keski-Suomen kauppakamarilla oli tarve vähentää valiokuntia. Ja niitä mä en nyt muista enää paljon niitä oli, että onko niitä ollut joku tusinan verran valiokuntia sitten. Ja ajatus oli, että lähdetään otetaan yrittäjäporukoita mukaan ja sitten kauppakamarin napaukkoja ja akkoja ja lähdetään tahkolle viettämään tämmöistä niin kuin valiokuntatappoa talkoota. Kaksi päivää siellä oltiin, niin takaisin tultiin 13 valiokunnan kerran. Ja päätettiin perustaa kasvuyrittäjyysvaliokunta ja silloin meidän firman toimitusjohtaja kollegani Pete Okkonen sitten siellä oli valiokuntaan, kasvuyrittäjyysvaliokuntaan meni ja sitten miettii ensimmäistä kokousta, no nyt meillä on tämmöinen valiokunta, mitä me tehtäisiin?
Sitten me ajateltiin, että pitäisikö meidän tämmöinen joku Korpi-Suomen piilaakso tänne Jyväskylään laittaa ja pitäisikö tässä joku kilvoittelu olla. Ja siitä sitten valtavassa innostuksessa 2 viikkoa siitä järjestettiin ensimmäinen kasvun kiitoratapäivä Jyväskylässä ja ensiaskeleet kasvu openiin otettiin. 2012 ja 2013 itse olen päässyt mukaan kasvu openin matkalle tuonne Piilaaksoon ihan tutustumaan, että minkälainen se oikeasti Piilaakso on. Tämä on silleen hauska juttu, että Jyväskylä ja Keski-Suomi on, sanotaan, että se on saunamaakunta. Itse olemme itsemme toteuttaneet tai siis nimenneet tämmöiseksi. Sitten yleisöosastolle joku ulkopaikkakuntalainen kuuli, että mikä helvetin saunamaakunta, kun ei täällä ole yhtään julkista saunaa. No, meillä Aalto-Alvari voi sinne mennä saunomaan. Mutta sitten mä ajattelin, että ei mennä tähän samaan, että nyt käydään oikeasti Piilaaksossa katsomassa, minkälainen se meininki siellä on, että me voidaan sanoa olemme semmoinen Korpi-Suomen Piilaakso. No ei meillä vieläkään ole semmoisia pilvenpiirtäjiä, mitä San Franciscossa on ja muuta, mutta jotakin ideologiaa siellä on. Nämä pari matkaa sinne kaiken tämmöisen niin kuin kasvuyrittäjyyden alkupisteeseen, se on jollain tapaa niin kuin auttanut näkemään, että minkälainen kasvuopen voisi olla. Ja ne auttoi siihen, että jossain vaiheessa ajateltiin, että okei, kasvu kuuluu kaikille ja että lähdetään sitten laajentamaan. Ja itse olen ollut siis ihan niin kuin Helsingistä Rovaniemelle asti kasvupolkuja tekemässä joskus aikoinaan ja muun muassa täällä Etelä-Pohjanmaalla. Pakko kysyä. Seinäjoki avaruuden pääkaupunki. Miten perustele mulle jotenkin viisi. Miten sä myy meidän kaunista kaupunkiin? No. Sanotaan silleen, että tuossa jossakin vaiheessa tulee semmoinen kyltti, missä lukee, onko se nyt ylä-alapa-alalla, Etelä-Pohjanmaa. Mä en tiedä, mutta jotenkin kaikki mäet häviää. Ja silleen niin kuin tieto hirveän suoria. Mä en tiennyt, että autojen ohittaminen on niin kivaa kuin niin pitkiä suoria. Tulisiko se avaruus siitä? Mäkin heti rupesin miettimään, että mentiinkö tässä nyt niin kuin Nasa-miesten tontille nyt. Niin, mutta kyllä mä sinne niin ajattelisin, että onko tuo aaketa laakeeta ja avaruutta. Kyllä mä mun mielestä ehkä siitä. Niin. Tulisiko se siitä? Olin. Sä olit siellä Nasa-miesten hommissa. Aivan oikein. Se asiassa San Francisco se on ollut kyllä. 9 vuotta. Ehkä se ennen kaupungista on käyty avaruudessa vähän. Ei, se on hyvin todennäköistä, että näin tapahtuu. Hei, mutta Kasvu Openissa, mä oon ollut siinä, kato, vihreä takki päällä, ja sitten mulla on ollut joku MC Kasvu Open, joku täki, mitä mä ikinä ymmärtänyt, minkä kauppakamari silloin toimari Ulis Valkeinen sehän halusi. Mutta eikä Kasvu Openissa ollut mukana, lähtee ne päivät sillä, että siinä on kato arvovaltainen raati, kaikki osallistujat, että tuomarit ja sparraajat, ja silloin niitä sanottiin mylläreiksi. Ja siellä on kato yleisössä paljon jengiä, ja sitä alkaa pitsauksella. Niin mä oon nähnyt tuhansia pitsauksia. Ja anteeksi, kun mä nyt kiroilen, mutta valtaosa niistä on ihan paskoja. Niin kuin oikeasti. Ja ne alkaa sillä, että sinne tullaan niin kuin pikkasen takki auki, tiettekö, sinne, että niin kuin, ja sanotaan, että kyllähän mä nyt pystyn omasta firmasta kertoa, että mulla on diat ja kaikki tehtynä ja tälleen näin. Sitten mä sanon, että sulla on 3 minuuttia aikaa ja sitten tuossa on toi klikkeri, sekin on osalle, se katsoo, että pääsee diat vaihtamaan kaukosäätimestä. Jotenkin eksoottinen. Tänäkin päivänä, kun on tottuna, niin kuin mäkin tässä ne vaihtaa diaa tuolta. Mutta siihen kun otetaan yleisö, siihen otetaan aika, otetaan pikkusen tämmöinen paineistettu tila, niin voi veljet ja sisaret. Homma menee ihan monilleen. Se alkaa aika useasti tälleen näitä, se ensin täältä hiusrajasta tulee semmoinen pisara. Niin kun sen näkee valokeilassa oikein, että kun se lähtee tuolta valumaan ja sen tuntee. Ja sitten saattaa olla, että selkäpuolelta tulee ihan samaa, ja sitten aloitetaan, että no yrityksemme on perustettu 1975 vai oliko se 6, ja kello käy ja aika, porukka haukottelee, osa siellä on kato rahoittajista nukkuu jo, kun ajattelee silleen, että ei, minkä takia mä oon täällä. Sitten mä sanon siinä, että sulla on 30 minuuttia aikaa, niin sitten aloitetaan kirimää. Ja tiedätkö, se lopputulos on semmoinen, että kukaan ei oikein tiedä, mitä tästä tapahtuu.
Eikä nyt mä sano, että kaikki on tämmöisiä, mutta suuri osa on tämmöisiä. Mutta se on silleen armollinen juttu, että harvemmin se kasvuopen yleisö silleen niin kuin tuomitsee suorilta. Et se on oikeastaan, voisi sanoa, että viimeinen yleisö, joka tuomitsee, jos sillä mokailee. Me ollaan Suomessa, niin kuin, mutta on lapsen kengissään tämmöinen esiintyminen kuitenkin tässä kontekstissa. Niin, se on silleen niin kuin hauska, että ne oppii sitten seuraavalle kerralle. Ja vähän niin kuin fundeeraa sitä juttua. Ja sitten se on jo parempi. Mut se oli hauska, kun 2012 niin Kaliforniassa järjestäisessä piilaaksossa, niin joka ilta, joka juuttaa ilta, on jonkinlainen tämmöinen meet-up, karnevaali, joku tämän tyyppinen homma. Ja menee aina silleen, että se järjestää joku ison yrityksen tiloissa, ja sitten siellä on joku löyhä teema nyt johonkin health-techiin tai mihin se ikinä onkaan. Siellä on muutama pizzaaja isolla lavalla, ja ne on ihan niin kuin, tiedättekö, siellä on possahduspommit ja valot vilkkuu ja kaikki tämmöiset. Näin se on niin kuin uskomaton show silleen, että niin kuin huhhuh. Ja sen jälkeen siellä on pizzaa ja kaljaa jossakin avotilassa, missä pyöritään sitten ja katsotaan, jutellaan ja höpötellään ja näin poispäin. Ja mä en itse päässyt koskaan, eikä oikeastaan olisi halunnutkaan siihen possahduspommin hommaan, mutta mä tulin siis tammikuussa sinne Kaliforniaan. Ja tiedätte, täällä on Suomen talvi, ja sitten täällä ei päästä aurinko, ja sitten tämmöistä niin kuin vaaleasta hipiästä lähtee niin kuin kesän rusketus silleen, niin kuin viimeistään nyt tässä niin kuin syyskuussa pois, niin mä tuun Pohjolan talvesta suoraan keskelle kaunista Kalifornian aurinkoista kesää. Kun mä tuun ensimmäistä kertaa sinne huoneeseen, missä se tapahtuu tämmöinen näin niin, kuin niin sanottu minglaaminen, niin helvetisti porukka on mun ympärillä. Varmaan näytin silleen, niin kuin teettekö valkoisena, että mä tulin jostakin iklusta, ja ne oli niin kuin minusta tosi kiinnostuneita. Kysymään tälleen niin kuin englannin kielellä, että kuka sä oot ja mitä sä teet. Ja sitten mä yritän ainakin niin keskenkertaista sönkättä, että hello, I'm Teemu from Finland. Hävisi. Ihan yksin sai olla koko ilta. Että mitä täällä tapahtuu? Tälleen näin. No sit seuraavana iltana menin silleen ja sanoin, että hello, I'm Teemu from Finland and I'm an entrepreneur. Pum, kaikki lähti pois. Ei tääkään riitä. Sitten tästä menin, tulin katsoa siellä pois, että vähän otin niin kuin takkiin ja siipeä siinä. Ja näin hienoja juttuja, ei siinä mitään. Mutta seuraavana vuonna mä olin jo pikkusen reenannut sitä. Ja pikkusen enemmän vielä seuraavalle illalle ja seuraavalle illalle ja seuraavalle illalle. Ja sitten alkoi olla jotensakin semmoinen, niin kuin, että pikkusen pääsi jutulle. Mä niin kuin ymmärsin, että se on aika karu paikka tuo Kalifornia. Ymmärrätte? Et sinne ei auta mennä silleen, niin kuin, että no kyllähän mä nyt pysty omasta firmasta puhumaan mitä vaan, milloin vaan, kenelle vaan. Ei niitä kiinnosta katoa. Ne tekee silleen niin kuin alle millisekunnissa niin päätöksen siitä, että are you good enough? En mä tiedä, onko tämä niinku kaikista paras maailma ja ei välttämättä ihan jokaisen niinku rytmille sille ei välttämättä sovikaan, mutta sanotaan tälleen, että se on niinku oppimisen kannalta oli ihan älyttömän kiva käydä siellä. Ja sitten tässä oli semmoinen hauska juttu, että yleensä mä oon vähän pissannut omiin muroihin, että testannut kaikki jutut niinku siinä omalla kylällä. Ja nyt oli kiva mennä harjoittelemaan rapaton toiselle puolelle, niin sitten oli ehkä fiksumpi täällä. Itse asiassa tähän perustuu amerikkalainen. Hello, kulttuuri, eli kun sä käyt aamukävelyllä, jokainen sanoo sinulle. Joo. Koska silloin sellainen ajatus maailma, että sä voit olla se mahdollisuus. Joo, kyllä. Siellä. Kun sä menet Suomessa kävelemään, niin sä katsot silmiin. Joo, siinä on semmoinen niin kuin hauska juttu, että siellä on semmoinen asiakaspalvelu hymy kaikilla päällä. Ja siis sen mä opin siellä, että periaatteessa ketä tahansa pääset kyllä tapaamaan. Mutta jos et sä pysty heti menemään niin sanotusti, että mikä se pihvi, että minkä takia tämä olisi niin sanotusti vörttiä, niin se kaveri lähtee niin suorilta pois. Lukee sut, katso sun kello tekee. Joo, just näin, no, kyllä. Joo, se on puolessa minuutissa on lukenut sut niin kuin avoin. Kyllä. Meikäläinenkin, kun menee pomarin kengissä sinne, katsokaa kotimaiset kengät, niin ne ei pidä meikäläisesti juuri minkäänlaista. No niin, mutta joo, siis olet ihan oikeassa. Ja tämä on hauska juttu, että se on Helsinkiin tullut tämmöinen vähän niin kuin kulttuuri. Ja sitten niin ihmiset on niin kuin kiireisiä, mutta Kaliforniassa hymyilee. Helsingissä on vaan kiireisiä. Eikö tosi? On kiire suorittaa arkea. Mulla on vaikka kertoa, oli yksi lakimies. Ja sillä on aina kynä, joku Montblancin kynä. Mm. Sitten kun hän avasi takkiinsa, hän otti sen sieltä, että näkyy, että mikä takki sillä on, niin kuin joku
Armaanin takia, että se kaikki oli niin kuin... Mä teetin Intiassa itselleni puvun. Ja tota noin, niin se oli silleen hauskaa, että siinä oli kauhean proseduuri, tämä nyt ei kuulu tähän tarinaan. Se voi sitten videolta leikata. Tota noin, niin, nyt tätä mä en tajunnut katoa, että siinä olisi ollut tehdä noin, mutta siinä siis kauhean proseduuri. Katsottiin kaiken maailman pukukatalogeista, minkälainen malli olisi hyvä. Sitten kuitenkin niin kuin sieltä vuorelta, missä se ommeltiin, niin sieltä tuli niin kuin yhden mallin pukua. Että ei se ollut samanlainen. Mä ajattelin, että se on close enough. Ja tota noin, niin sitten mä menin hakemaksi, oli valmis. Aika vimpan päälle, niin sitten kysyi, että what kind of brand you would like to have, sir? Mä sitten, että sorry, but what do you mean? Yes, I have different kind of brands here. Sitten se avasi se iso laatikon, missä oli kato Armania, Hugo Boss ja kaikkia mahdollisia. Niin siinä on saanut kato laittaa kaikki nämä niskatäkit ja muu. Mutta mä ajattelin, että tämä on suoraa Vaajakoskella, oli, mistä mä oon kotoisin, niin on Oksaset vaateliike. Niin se on semmoinen, että siellä on aika pysähtynyt. Niin se mun puku näytti vähän siis siltä, että mä oon hankkinut sen Oksaselta, niin mä ajattelin, että se ei missään nimessä uskottava, jos mä nyt laitan sen vaikka Armaanin leimat sitten. Se oli sitten tämmöinen teemukankaan vasta. No niin, tämä ei liittynyt tähän mitenkään, pakko oli sanoa tämä, että... Mitä tulee siellä itse asiassa? Joo, ne tulee varmasti just kaikille. Ehkä samalla teemukkaan. Mä ajattelin, että mä teille nyt johon tämmöinen näin niin kuin mun oppien pohjalta ja tällainen niin kuin kokemus perässä, että mitenkä tämmöiseen niin kuin esiintymiseen... vois niin kuin lähteä valmistautumaan. Ja jokainen pointti mulla pitää sisällään pienen tarinan pätkän ja niin sitten kun mä oon nämä tarinat saanut tässä kerrottua, niin sitten voidaan niin kuin keskustella näistä. Ja ensimmäinen pätkä on valmistaudut, tiedät kyllä miksi. Tietysti semmoisen suomalaisen näyttelijän kuin Antti Holma. Mm-hmm. 82 syntynyt Sonkajärvellä. Suomalainen näyttelijä ja Ritun grillikioski tai joku tämmöinen, kun Sonkajärvellä paloo maan tasalle, niin päätti, että hän rupeaa taiteilijaksi ja näyttelijäksi. Tai Kallion ilmaisutaidon lukioon ja sieltä ensimmäisellä yrittämällä suoraan sitten näyttelijäkorkeakouluun. Tiettekö? Ja sitten hän ajatteli, että tämä on hemmetin helppoa. Ja sen jälkeen hän sai duunipaikan Kansallisteatterista. Ja kun tiettekö, vasta valmistuneena suoraan esittävän taiteen huipulle. Ja sitten hän oli siellä Kansallisteatterissa näyttelijä, voitti palkintoja ja vinopinoa ja tunnettuus kasvoi tälleen, niin hän ajatteli, että kyllähän se pitää meritoitua ja marinoitua vielä suomalaisessa viihdeteollisuudessa. Ja sen jälkeen Putouksen kautta sketsiviihteeseen mukaan ja Kissi vähähiilari ja muuta tälleen. Miljoonat katsoo suomalaisen, ja sitten ihan samaa, mitä paskaa se heittää, niin kuin radio Sodomasta lähtien, niin mummosta vaarista vauvaa uppoo, katoa kun häkää ja näin poispäin. No sitten siitä katoa tämmöisestä niin kuin onnistumisesta, niin hän piti itseään, että hän on vero. Täydellinen vero. Ja hän ajatteli, että muuta Lontooseen. Muutti Lontooseen ja päätti pyrkiä maailman toisiksi vanhimpaa draamakouluun. Ja ehkä tämä vaikuttava CV kotimaasta sitten toimi sille, että hän pääsi haastatteluun. Ja siellä oli kato arvovaltainen raati ikivanhoja draamakouluopettajia, sadanpään miehiä ja naisia häntä vastassa. Ja hänelle sanottiin tälleen totta kai niin kuin vanhalla brittiaksentilla, mitä en osaa sen matkia, eikä edes yritä, niin sanottiin tälleen, että teillä on vaikuttava CV kotimaassa, että taidatte olla ihan julkisuuden henkilö. Ja Antti oli, katsokaa, todellakin. Sitten sama hengenveto haastattelu ja sanoi, että nyt kun ollaan maailman toiseksi vanhimmassa teatterikorkeassa, että Rooman imperiumin teatteri on vanhempi kuin me, niin pystyisitkö nimeämään, että kenen kaikkien draamanäyttelijät, brittiläisten draamanäyttelijöiden kanssa haluaisit ehdottomasti tehdä töitä? Antti sanoi sille, että well. Sitten kato tämmöisestä pykimisestä, ne oli niinku tajunnut silleen, että oh, blimey, että tunnetko yhtään brittiläistä draamanäyttelijää? Antti oli siihen silleen niin kuin pikkusen kalpea katse kasvoillaan. Well, tiettikö, niin ei päässytkään sinne. Ja miksi hän ei päässyt sinne?
niin hänellä oli noussut niin sanotusti pikkusen tämmöinen näin niin kuin, tota noin, niin kotimainen erite takaraivoa. Tiedätkö? Se ei pätenytkään enää siellä. Enää ei päässytkään kato valmistautumatta. Hän ei niin kuin 3L niin kuin lukio läpi lukematta, niin 3L ylioppilana enää päässytkään brittiläiseen kouluun. Unohtu tehdä pohjatyöt, tiedättekö? Ja tämä on niin kuin kaikista kriittisin siihen, että kun lähdetään suunnittelemaan jotakin puheenvuoroa, pitsausta, mikä se ikinä onkaan esiintymään, niin kenelle sä esiinnyt? Ja nyt tässä, tiedättekö, ketkä se oli nyt pitsauskilpailun finaalisteja? Sä oot. Niin, niin siellähän on, kato, mä oon näin ymmärtänyt, korjaan nyt jos mä oon väärässä, mutta mä oon ymmärtänyt, että siellä on kato miljonäärejä, niillä on polttelee pyrkkä taskussa. Ne mielellään antaa teille sitä, mutta ne ei anna sitä ihan sen silleen, että niinku, tuu hakemaan tässä on pieniä merkitsemättömiä 5 € seteleitä. Tämä ne haluaa kato kuulla teiltä asioita. Mikä se teidän business on ja ennen kaikkea teidän täytyy ymmärtää, että tuonne yksityinen sijoittaja, kun se antaa sulle tuosta niinku, tiedätkö, nipun seteleitä, niin se odottaa jollain aikavälillä, että se nippu seteleitä tulee takaisin niinku, tiedätkö, isompana nippuna seteleitä. Se on optimoimassa, kato, sijoitetun pääoman tuottoa. Ymmärrätte. Ja ihan kaikilla kuulijoilla, erityisesti tässä pitsauksessa, niin on joku oma agendansa ja näin poispäin, mutta sinun tehtävä on tunnistaa, että mikä se on. Tämä kuuluu pohjatöihin. Sitten jos on julkinen rahoittaja, niin tokihan siinäkin varmaan on joku tämmöinen sijoitetun pääoman tuotto-odotus tai joku tämmöinen näin. Mutta todennäköisesti jollakin viranomaistaholla, jos tämmöistä termiä saa käyttää, niin on joku muu agenda. Ja sitä on niinku ihanaa, että ne kertoo sitä agendasta esimerkiksi verkkosivuillaan. Meidän tärkein tehtävä on ding. Se on niinku mahtavaa, että kun se lukee siellä ja sä luet sen sieltä, niin sit sä pystyt niinku tiedätkö sen sun oman storin jo ennalta miettimään just niinku siihen tarpeeseen. Joo, tuota business angle-verkoston puolelta näkevänä ja tuota, niin toisetakin puolelta asioita tehneenä, niin tuo on liikittyneenä, tuo myyntitilanne on kaikkein lähes vaikeinta myyntitilanne. Sijoittaja ei ole pyöritä liiketoimintaa, jonka se tarvisi sen ratkaisun, mitä se hakee, jonka se tuntee sen liiketoiminnan niin, niin, kaikkia niin viimeisimpiä tai onkaloita myöden, se hakee siihen ratkaisun. Ja sijoittaja tulee todella paljon kauempaa kevyemmällä ymmärryksellä. Ja siinä tilanteessa pitäisi sitten se sijoittaja saada kiinnostumaan, että minkä ihmeen takia hän tätä ajattelisi mahdollisuuteen. Juuri näin. Ja sitten mäkin olen sen verran Fibanissa, mä oon ollut Fibanin jäsen joskus ja sitten noissa kasvuopentilaisuuksissa on tutustunut fibanilaisiin ja sitä kautta sitten niin kuin European Business Angel Network ja tämän kaltaisiin tyyppeihin, niin se on juurikin näin, että se on voinut olla, että se yksittäinen sijoittaja on tehnyt oman omaisuutensa jossakin ihan toisessa toimialassa esimerkiksi tälleen, tai on tehnyt exittejä jostakin muusta. Ei tämä tarkoita sitä, että se olisi niin kuin semmoinen, joo, että mä oon tämmöinen nurmivasara, mulla vaan sattuu olemaan emmetisti rahaa, niin ei sitä tämä tarkoita, että fiksuja tyyppejä ne pääsääntöisesti on. Mutta niin kuin se on juuri näin, että pitää ymmärtää, että se ei välttämättä nyt ymmärrä siitä, just siitä sun bisneksestä, mutta se ymmärtää siitä, mitä rahulia tehdään, niin kuin tiedät. Niin sitten niin kuin vetää niistä langoista, mikä tuntuu sillä tavalla niin kuin oikeasta. Ja tämä on siis se, että yleisöstä sä saat tietoosi aika paljon, niin kuin tiedätkö, vaan googlettelemaan. Että kenelle sä oot esiintymässä ja näin poispäin. Eikä tämä nyt tarkoita sitä, että joka kerta pitää tehdä niin kuin ihan starts from the scratch, niin sanotusti nollista sitä juttua, mutta tämä kuuluu niin kuin ehdottomasti siihen, että etukäteisvalmisteluihin, että minkälainen se yleisö on, miettii, mikä viesti sä haluat niille kertoa, millainen kieli sitä yleisöä puhuttelee ja sitten tietysti yksi tärkeimpänä, että minkälaisen fiiliksen sä haluat sitä jättää siitä hommasta. Toki tämmöiseen etukäteisvalmisteluun kuuluu myös se, että testaa
sitten ja mielellään etukäteen niin esimerkiksi tekniikan. Tiedättekö, tälläkin on niinku ihan niinku yksittäinen esimerkki. Täällä on hemmetisti tämmöisiä johdonpäitä, minkä nimiä mä en tiedä. Ja sitten mun tietokoneessa on hemmetisti semmoisia reikiä, mihin erilaisia johtoja menee. Ja nyt jos mä tuun tänne näin niinku viime tipassa testaamaan, että miten tää niinku audiovisuaalinen järjestelmä täällä toimii, niin mikä ei ole silleen nolompaa, kun sulla pitäisi jo veto olla menossa. Mä tarvitsin tälle päälle nyt jonkun reijan laittaa tänään, niin kalvot näkyy. Etukäteen. Paljonhan nykyään tehdään niin kuin virtuaalistikin erilaisia systeemeitä, niin kuin teetkö jonkun alustan yli, Zoomin yli tai näin poispäin. Ja sitten hirveän paljon käytetään videoita, koska uskotaan siihen, että kato, yksi kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, mutta yksi video kertoo enemmän kuin 1000 kuvaa. Niin sitten halutaan näyttää, kato, how it operates, kuinka tämä toimii ja näin poispäin, tämä mun innovaatio tai mikä sitten ikinä onkaan. Niin sitten ehkä, kun jos on semmoista pikselimyrskyä jonkun Zoom-linkin yli, niin sitten ehkä kiinnostuuko se sijoittaja, kiinnostuuko se potentiaalinen asiakas. Todennäköisesti ei. Mutta sitten jos sä oot nähnyt sen verran vaivaa, että pikkusen etukäteen on testannut, että miten sitä nyt pyörähtäisi, niin tätä toimia. Ja sitten tässä on vielä semmoinen hauska juttu, että ihmiset, siis kuulijat, riippumatta siitä, mikä niiden sosiaalis-ekonominen asema on, niin ne sietää tosi paljon epämääräisyyttä ja kaaosta, kun ne tietää, että tämmöistä saattaa olla luvassa. Ja esimerkiksi se, että mulla on hyvä video, laitan chattiin tässä nyt YouTube-linkin, tehdään niin, että laitatte kamerat ja mikrofonit pois päältä, klikkaatte sitä linkkiä ja käytte YouTubessa katsomassa se video ihan rauhassa. Ja sitten kun olette videon katsonut, niin avaatte kameran, niin mä tiedän, että olette nyt sitten katsoneet sen. Ei ehkä maailman helpoin, mutta kuitenkin optimoidaan sitä, että se ehkä toimii mieluummin tätä kautta. Kun että jonkun palvelimeen ja bla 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 näin. No niin. Pidä viestisi yksinkertaisena. Mä lähden tästä kelaamaan vähän kauempaa. 300 000 vuotta sitten. Muistatteko nämä ajat? Jotkut saattaa just muistaa. Se oli se hetki, milloin ihminen nousi ravintoketjun huipulle. Ja se ravintoketjun huipulle nouseminen tapahtui siinä, että ihminen onnistui valjastamaan tulen hyödykseen. Ja siihen maailman aikaan tulella metsästäminen tarkoitti sitä, että oltiin katsoa sen soihdun kanssa siinä metsän laidassa ja sitten pistettiin vettä palaamaan. Ihan kaikessa rauhassa oltiin siinä, odoteltiin, että metsä lakkaa palaamasta ja sitten kun siinä oli turvallista mennä, niin sitten mentiin katsoa sinne ja kerättiin kaikki hiiltyneet ruut. Sitten syötiin. Ja mitä tämä teki, niin tämä oli niinku hauska juttu, että tuli ja se kypsentää. Ja sitten kun me ruvettiin syömään kypsennettyä ruokaa, niin se vaati meidän ruoan sulatukselta huomattavasti paljon vähemmän, kun me syötiin kypsennettyä ruokaa. Mikä tarkoitti sitä, että meillä oli energiaa. Ja siitä päästään semmoiseen noin 45 000 vuotta sitten, milloin niinku tämmöinen voimakas eriytyminen muista eläinlajeista tapahtui. Puhutaan tämmöistä kuin kognitiivinen vallankumous. Ja kognitiivinen vallankumous tarkoittaa sitä, että siinä missä apinalauma, jos apinalauma kasvaa liian suureksi, niin yleensä se splittautuu kahdeksi eri laumaksi. Ja se johtuu siitä, että se alfanaaras, lauman johtaja, ei pysty vahtimaan, mitä kaikki tekee siinä laumassa. Mutta ihmisillä, minkä takia meistä on tullut tämmöinen valtarotu maailmassa, niin on se, että me pystytään johtamaan ihmisiä tarinoilla, uskomuksilla, perimätiedolla. Tiedättekö, se kun jenkkisotilas on tähtilippu hihassa, on pommittamassa demokratiaa Bagdadiin tai jonnekin Afganistaniin, niin eihän se nyt ole ollut missään, tiedättekö, niin kuin demokratia alkulähteellä miettimässä, että miten tämmöinen demokraattinen yhteiskunta toimii, vaan sitä on opetettu, kato polvilta toiselle ja koulussa ja muuta, niin se uskoo tällaiseen tarinaan. Ihan sama juttu uskonnoissa, kun tapaat tässä maailmanajassa, ja tässä maailmassa väärä uskoisen, niin tuon puoleessa ottaa sitten joku palkinto, tietenkään.
ei niin kuin, tiede ei ainakaan määrittele, että kuka olisi tuon puolesta vielä palannut niin kuin kertomaan, että oliko siellä nyt katoa hedelmiä vai oliko siellä 72 neitsyttä vai mitä siellä oli, mutta me ihmiset tupataan uskomaan tämmöiseen. Ymmärrätte. Ja sitä kautta sitten me ollaan pystytty kehittymään ja niin kuin viimeinen 100 vuotta teknologinen kehitys niin on ihan huimaa. Se on mun mielestä hauska kuva se, että joskus 1900-luvun alussa niin on Wrightin veljeksi sitä kuvaa, kun on ensimmäisen lentokoneen pistänyt. Sitten seuraavaksi on niin kuin pikkusen reilu 100 vuotta, niin massiin laskeutuu luotain. Että ollaan silleen ihan niin kuin fiksuunnuttu tavallaan. Niin kuin tässä matkan varrella ja näin poispäin, mutta se on silti hauska juttu, että meidän aivot täällä sisällä, niin tämä on niin kuin koko universumi ehkä monimutkaisin elin. Ei vieläkään ymmärretä, tiede ei pysty määrittelemään sitä, että miten esimerkiksi muistot tallentuu sun aivoihin. Se on ihan täys mysteeri. Väitetään, että ihmisillä on toiset aivot vatsassa. En tiedä, mulla on aika isot aivot. Nyt en ota tähän kantaa. Mutta joka tapauksessa niin meidän aivot on silleen kehittyneet, että mehän käytetään joku alta 10% tai 10% uudella aivokapasiteetistamme. Että sen takia niin kuin selkounisuutta ja muutenkin niin kuin aivokemioita tutkitaan, rahoitetaan tosi paljon niin kuin huippuyliopistoissa ja näin poispäin. Mutta meidän aivojen päätehtävät on 1. Pitää meitä hengissä. 2. Säästää kaloreita. Nämä on niin kuin primääri- ja sekundääriset tehtävät meidän aivoilla. Ja kaloreiden säästö tulee siitä ajasta, milloin me ei oltu vielä ravintoketju huipulla. Meillä piti olla varaa reserviä sille, että jos kun me käveltiin teettekö niin polkua ja sitten puskasta kuuluu kahahdus, niin se on joko tarkoitti, että mun iltapala on siellä puskassa tai sitten mä oon sen puskassa olija iltapala. Ja siitä piti olla reserviä, kato kaloreita, kun pystytään pätkäseen pakoon. Ja nykyään, kun meillä on suhteellisen hyvin toimiva virkavalta ja sitten Joensuussa Abloyn tehdas ja tiettekö valvontakamerat, niin ei meillä enää niin kuin meidän aivoja ei tarvitsisi olla niin kato tarkkana siinä, että niin kuin vaara uhkaa. Ja sitähän väitetään, että silloin kun sä oot jonkun urheilusuorituksen tehnyt, missä sä tunnet olos, sä oot ihan niin kuin lopea uupunut, mä en jaksa enää yhtään. Väitetään, että sulla on vielä 50% jäljellä. Tietenkään. Mutta mitä tämä tarkoittaa sitten, miksi tuolla lukee nyt, pidä viestisi yksinkertaisena, on se, että jos sun viesti, jos sun juttu lisää luontaisesti ihmisen kalorin kulutusta, niin et se ei ymmärrä sitä juttua, niin sitten se laittaa helposti niinku sen kategoriaan, että mun tarvii tätä vähän miettiä, tarvii tätä vähän fundeera. Ja nykypäivänä se valitettavasti on semmoinen, että jos asiakas sanoo, että mun tarvii tätä vähän fundeerata, niin se menee jo vähän kategoriaan menetetty asiakas. Ja senkin takia pohjatyöt on ihan älyttömän tarkkaa tehdä, että minkä viesti sä haluat niille välittää, että se olisi ymmärretty. Ja tässä puhuttiin just siitä, että rahoittaja ymmärtää rahaa, sijoitettu pääomatuottoa. Niin on se tärkeä se teidän teknologinen tai ruokaan liittyvä tai mihin se ikinä liittyykään, se innovaatio. Mutta niin kuin, kyllä mä niin kuin lähtisin vetämään niistä naruista, mikä on ymmärrettävää, koska ihminen tykkää ostaa sen, minkä se ymmärtää. Ja sitä on vielä ihanaa, ystävät rakkaat. Monimutkaista on kivaa tehdä. Yksinkertaista on helvetin vaikea tehdä. Pipani Jaakko. Aina kysyy kasvuoppinnasta tällä, että voitko selittää tämän? Pystytkö yksinkertaistamaan tämän? Ja tämä liittyy just tähän näin. On fiksu, niin kuin todella fiksu kaveri, mutta hänkin, että hän ymmärtää sen paremmin, niin pyytää niin kuin yksinkertaistamaan. Ja kun ehkä nyt ymmärrätte, että kun joku Tami Tamminen sanoi, että keep it simple, stupid, niin se tarkoittaa just sitä, että kaikki maailman parhaat innovaatiot on perin yksinkertaisia loppuviimein. Niin kuin tuli. Just näin. No niin, saatteko, pysyttekö vielä kärryillä? Hyvä. Tietotunnetahto. Kuinka moni teistä lukenut psykologiaa?
hyvä teille. Tämä on nyt ekan kurssin ekalta tunnilta. Niin kuin näin. Mutta mä haluan tämän kuitenkin kertoa, koska tämä on nerokas, että tämä vaan niin kuin toimii. Tämä on kutakuinkin ne vuorovaikutuskanavat, että tämä pitki ihminen omaksuu informaatio itseensä. Väitetään, että ne on tämmöiset tieto, tunne ja tahto. Ja kun Suomesta sanotaan, että me ollaan insinöörikansaa, niin yleensä me ollaan tässä tiedossa niin kuin ihan sikaa hyviä. Kyllä me osataan, niin kuin tällä viitataan siis asioita faktoihin. Nämä faktat me osataan kyllä luetella pitsauksessa ja kotisivuilla ja kaikessa muussa, mutta hirveän useasti unohtuu se, että ei meistä kaikki motivoida. Esimerkiksi, tiedättekö, joskus vanhaan aikaa matkatoimisto-oppaassa luki, että oli semmoinen oikein Excel-taulukon jäljitelmä, missä luki, että matka kohteeseen kestää 6 tuntia, matka hotellilta rannalle 300 metriä, rahayksikkö on tämä, niin kuin tiedätkö, fakta. Niin minä kun olen hyvin voimakkaasti tunneihminen, mä kun tuommoista niin kun tiedättekö, taulukkoa lueskelee ja avaan Excelin, niin tulee semmoinen pikkusen oksennusrefleksi. Kun sitten mulle taas toimii älyttömän hyvin se, että siinä on kato sitä rantalomaa kohteesta se kuva, missä on se ranta, missä on se palmu, niin mä pystyn sen kuvan kautta visualisoimaan itteni siihen, kato Cuba Libre kouraa. Mä nyt mietin jo siinä, että tuo se on ihmisen elämä. Tunteella viitataan, kato, fiilikseen, pössikseen, pösääntöihin, gut-fiiliin, rakkaalla lapsella mun tämmöinen. Ja tahto on sitten tämmöinen, tämä on ehkä vähän vaikea määritellä, että mitä pitkin se nyt erityisesti saa sen jutun, mutta toimijakseen tahtoihminen tarvii aina niin kuin next stepin. Mitä mä teen nyt tällä tiedon kappaleella? Ja nyt tämmöinen markkinoinnille on semmoinen kuin call to action, CTA. Että jos olette joskus miettineet, että minkä takia joku laittaa LinkedIniin, niin että no mitäpä mieltä itse oot tästä, niin se on niin kuin näitä tahtoihmisiä varten. Nyt te tietää, että nyt multa odotetaan, että tähän niin kuin kirjoitetaan jotain. Mitä mieltä mä nyt esimerkiksi on tästä jutusta? Ja siis kun me suomalaiset ollaan niin kuin pitsauksessa, että yritys on perustettu sinä vuonna, tämän verran me tehdään liikevaihtoa, tämän verran meillä on henkilöstöä, näin monta kaupunkia meillä on nyt, näin monta markkinaa meillä on vallotettu ja onko kysyttävä kiitos. Ja nyt ulos rajattiin just tunneihmiset, tahtoihmiset. Ymmärrätte. Kun nämä kaikki pitäisi ottaa huomioon. Toki tässä on semmoinen, jossa absoluuttisesti tiedät ja tunnet, kuka sun asiakas on. Ja tiedät, että se on se Siilijärven superinsinööri, mikä ei vakuutu mistään muusta kuin faktoista. Niin jos olet tästä 100 varmaa, silloin tuo tieto on hyvää. Mutta kun meitä on niin kuin moneen junaa ja sijoittajia ja tiedättekö, niin kuin kasvuntekijöitä ja muita, niin minä tunnen niin kuin, tiedätkö, tietoihmisiä, minä tunnen tunneihmisiä, minä tunnen tahtoihmisiä. Ja nyt jos mä ulos rajaan jonkun näistä, niin ei mene viesti perille. Ja miten tämä niin kuin liittyy nyt sitten tämmöisen niin kuin esiintymisen, esitykseen, vaikka pitsauksen rakentamiseen, niin siis monia tapoja. Tähän ei ole oikeita tai vääriä sanoja. Tai tapoja tehdä tätä juttua. Mutta mä oon aina niinku huomannut sen, että esitys lähtee käyntiin. Se on itse asiassa ihan hauska niinku virittää tätä tunneilmasta. Tiedättekö, tää on vähän sama kuin brändäys. Tavallaan kaikki tunteet on sama-arvoisia, sallittuja. Ja mä käytän, niinku, en tiedä, ootteko huomanneet, ehkä toivottavasti olette huomanneet, käytän huumoria aika paljon. Ja joskus niin kun, tiedättekö, mun pitää pelata itteni senkin uhalla, että mä niin kun menetän asiantuntijuutta, niin pitää pelata itteni narinruutuun. Kasvu Openissa tämä oli niin kun, tiedätkö, ihan aina semmoinen, että tiedätkö, kun niitä pelotti tulla sinne, niin sitten mä olin se sijaiskärsijä, kuka olisi pelle siellä. Niin se taas sitten kun raivasi niille, että ne uskalsi sitten pitsaajat, niin tämä on muuten tärkeä siinä kuka fasilitoi sitä pitsauskilpailua, mikä tulee ensi kuussa, niin muistakaa tämä näin. Mutta niin mä huomannut, että esityksen alkupuolella hyvä virittyy tunneilmasto. Tiedättekö, fiilis, pössis, pösänderi, mikä tässä on. Ja ihmiset rentoutuvat, että ei tämä ole niin vakavaa. Ja tiedättekö näin. Mutta sittenhän se voi olla silleen, että esitän tänään teille, miten esiinnytään. Ja sitten olette selät suorassa tälleen. Ja se on sitten erilainen tunneilmasto. Eikä mä sano, että se on hyvä tai huono. Mutta yleensä se menee, katsotaan tälleen, että kun se alkaa, niin sitten se
luontaisesti notkahtaa se, tiettäkö, niin kuin, että mikä tässä nyt oli pointti, mikä tässä juttu. Sitten mä oon huomannut, että tässä keskivaiheessa vähän virittää katsotaan faktapuoli. Faktoista sen verran, että ja sitten kato loppua kohden, niin pistää tuota. Ja nyt teille semmoinen niin kuin, sisällön tuota, kaikki tuottaa sisältöä muutakin kuin vessassa. Ja sitten tota, noin, somee, tiettäkö, Antti Holma muuten sanoi, että somea vaikuttaa, jos on niljakkaa ammatti, mistä voi olla. Pikkusen ehkä samaa mieltä. Miettikää, mikä se on ammatti, somevaikuttaja. No niin, ei mennä siihen sen pidemmälle, mutta kun te teette sisältöjä someen, niin muistakaa nämä kolme juttua. Nämä jutut sieltä pitää löytyä. Faktat, tunneilmasto ja sitten se. Oliko sulla joku kommentti? Oli kyllä. Oli. Mä unohtin sen. No ei mitään. Itse asiassa joo. Tuli yksi mielenkiintoinen kaveri, joka piti ravintoterapeuttiin tätä seminaaria. Hän aloitti aina tällaisen seminaarin, että pyysi anteeksi. Se pyysi anteeksi, niin kuin sokerasi yleisön, että hei, mun ei pitäisi olla täällä teille kertomassa näistä asioista. Joo. Kuinka mitä helppäriä teille? Sitten sanoi, että mä en ole koskaan ollut näin otettu tästä tilaisuudesta. Mä saan puhua. Joo. Se sokeera, se oli aivan mielenkiintoinen tapa. Joo. Lähteä. Mä olin joskus sellaisessa, missä niin kuin kuulijat oli niin kuin huoneessa jo, missä se esitys tai se niin kuin puheenvuoro tapahtui, mutta puhujaa ei näkynyt missään. Ja se oli niin kuin paineen siedosta ja ryhmätyöstä se aihe. Ja ei oikein tiennyt mitä odottaa, mutta se oli nerokkaasti rakennettu silleen, että se puhuja oli siellä meidän joukossa ja se osallistui siihen keskusteluun, että siis eikö tämän pitänyt alkaa 10 minuuttia sitten, että missä on tämä tilaisuus, missä tämä on, se puhuja on tälleen näin. Ja sitten niinpä, että näin, että sitten se havainnoi. Ja sitten kun ensimmäinen oli lähdössä sieltä luokasta, että vähän niin kuin pettynä, ne sanoo paljasti tämän juoneen, että terveet, mä oon itsestä puhuja. Tein teille just ihmiskokeen. Nerokas. Aivan. Nerokas. Kyllä. Ja niin ne sai siinä katoa omakohtaisen kokemuksen, miten ne toimii ryhmässä, miten ne sietää epämääräisyyttä ja tiedätkö tälleen. Se oli erittäin hienosti rakennettu. Ja sitten tämä, että erilaisia tapoja on tehdä ja mikä niin kuin luontaisesti tuntii hyvältä, niin mitä koittaa. Itse asiassa kysymys. Tieto. Joo. Voiko se olla? Minä välitän. Tästä että ei ole faktoja, vaan sä välität jostain. Tästä minä välitän. Entä tiima? Tahto, tämän olen valmis tekemään. Tunne. Miksi sinun pitäisi olla kiinnostunut tästä asiasta ja tulla haluttaisi auttamaan tai jotain tällaista? Niin tarkoitatko sä, että faktoilla siis silleen niin kuin manifestoidaan jollakin tapaa se, että miksi mä olen tätä tekemässä tai miksi niin, mä haluan? Tästä mä välitän. No miksi se? No. Niin. Tämän koen merkitykselliseksi. Miksi ei? Ei kai tähänkään ole. Ja sitten on jos niin. Hyvä tekeväisyys, sääntö. Tästä mä välitän. Ei kai tälläkään mitään semmoisia niin sääntöjä ole olemassa. Mutta kutakuinkin mä oon niin huomannut, että nämä on ne vuorovaikutuskanavat, mitä pitkin ihminen niin kuin, informaatiota itseensä niin kuin, omaksuu. Joo. Meillä on seuraava kohta taisia. Teettekö mitä? Jännittää. Kuinka moni on pitsannut? Otatte ainakin, ketkä on finaalissa, niin olette pitsannut. Ja on useammat pitsannut. Tämä on helkkari jännittävää. Eikö ole? Onko se jännittävää? Ajatuskin. Sulla on semmoisia intialaisia päälliikkeitä, mun on erittäin vaikea tulkita, että oliko tämä nyt jännää vaikka eikö? Kyllä ja ei. Joo. Joo. Riippuu tilanteesta. Mä jännittää joka kerta. Niin kun, että kun mä oon kuitenkin esiintynyt aika paljon ja sitten mä oon toisaalta ammatilta vielä muusikko ja soitan siis keikkoja ja näin poispäin, niin aina jännittää.
Itse asiassa on hälyttävämpää, jos ei jännittäisi. Koska mä oon oppinut tuntemaan sen itsessäni, että silloin kun mä jännittää, niin silloin mä oon itse asiassa aika hyvin valmistautunut. Ja mä vaadin itselle, mitä ota easya tarkoittaa sitä, että niinku, et ota easya pelkästään silleen niinku ennen vetoa tai vedon jälkeen, vaan niinku pyrit ottamaan niinku rennosti koko ajan. Ja siis tässä nyt voisi puhua esimerkiksi vaikka meditaatiosta tai tämmöistä niinku ajatusharjoituksista ja tämän kaltaista jutuista, mutta mulla tämä henkilökohtaisesti tämä ota easya menee silleen, että mä hyvissä ajoin visualisoin päässäni sen tilanteen. Mä oon tämänkin tilanteen. Mulla oli nyt se etu, että mä tiesin, mikä tämä tila on. Mä tiesin, että nämä pulpetit on tässä tälleen. Mä tiesin, että te istutte just näin. Ja mä tiesin, että tässä on pöytä. Mä tiesin, että tässä on videotykki ja näin poispäin. Mutta mä kävin tätä mielessäni läpi, että mistä ihmiset tulee tähän sisälle, miten ne about istuu. Ja kun nyt ollaan suomalaisia, mä tiesin, että te istutte tälleen näitä. Te teette vaan poikkeukset, teidän välissä ei ole yhtään tuolia. Mutta muuten, ja teillä on siellä kanssa. Mutta yleensä menee silleen, että ihminen tyhjä tuoli, näin. Niin mä pystyin tämänkin niin kuin, tiedätkö, havainnollistamaan päässäni ja miettimään, että miten mä tuun tähän lavalle, miten mä käyttäydyn. Ja tiedättekö, mä kelasin tämän niin kuin, läpi. Ja tämä toi mulle silleen, niin kuin, viimeksi tein sen tuossa vähän ennen kuin tämä alkoi. Istuin tuossa, olin tuolla tilassa, mistä muut kysyitte, että ootko asentaja. Melkein sanoin, että oon. Olisi ollut kyllä kivaa tietää, että mitä olisi tapahtunut sitten, mutta kyllä mä tunnustin, että en mä ole asentaja. Mielikuvaharjoittelu. Pyrin rentoutumaan. Ja sitten esimerkiksi, niin kuin, mä en tiedä, oletteko te huomannut, että mä oon pyörittänyt tussia vaikka kädessä, niin tämä on semmoinen, niin kuin, että kun pidät jotain käsissäsi, niin on yksi semmoinen keino, millä niin sä voit osoitella tällä ja tee, että tämä tuo turvaa. Nämä on niin kuin tämmöisiä, mutta ja sitten vielä piti muuten sanoa se, että mitä sä sanoit tämä esimerkki, että miten se oli se kaveri aloittanut sen? Pyysi anteeksi. Joo. Toinen, mikä mulle tuli mieleen tässä näin, niin, mitä jos tunnustaisikin, että moi, mä oon Teemu, mua jännittää ihan sikana esiintyä tässä. Ja nyt yleisö tietää, että sitä jännittää. Nyt antaa varmuus. Jännä juttu. Ja se pyysi anteeksi, sori, mun tosi kunnia. Niin tässäkin on joku, tiedätkö, niin kuin ennalta harkittu taktiikka. Mä en osaa sitä, nyt pitää vähän pureskella, että miten se lähtisi. Mutta se todennäköisesti sitä omaa jännittenyisyyttä ja sen kaltaisia asioita siinä niin purkaa. Mutta se, että vaattihan se rohkeutta toki pyytää, niin kuin, tai sanoo, pyytää anteeksi tai sanoa, että vaan jännittää. Mutta samaan aikaan se inhimillistää. Ja tässä robotisaatio, automatisaatio ja digitalisaatio, sterilisaatio maailmassa, niin mitä ihmiset katsokaa ympäriltä ja etsii, niin on inhimillistä. Ja se on ihanaa, kun joku sanoo, että mua jännittää. Koska siihen pystyy samaistumaan, että no niin, muakin jännittää. Vaikka se olisi miljardööri, niin kuin tiettekö, ja maailma, niin se on maailman keisari, niin se on tiettekö kuitenkin at the end of the day, se on ihminen. On selkeä, että ihmiset ottaa itselleen riman tosi korkealle sitten, jos se on se miljardööri ja se tietää, että kaikki tietää, että minä olen miljardööri, riman korkeimmalla, jokaisella on se niin kuin oma kyllä. Tarja kuitenkin ylittää se itseensä. Juuri näin. Joo, tämä oikeastaan tämä seuraava tähän mun pitää muuten sanoa yksi juttu vielä tähän ota iisiä. Niin ihminenhän ei pelkää mitään muuta niin paljon kuin sitä, että oma sosiaalinen asema vuorovaikutustila tässä rapisee. Pelottaa, että nolottaa. Ja tätä me niin kuin ennalta jännitetään ihan perusti. Ja nehän on niin kuin, tiedätkö, tommonen, on se tapaaminen tai on se tämmöinen näin. Ne on vähän niin kuin epämiellyttäviä minuutteja ihan siitä johtuen, että kun me ei tunneta toisiamme. Että mitä hän nyt ajattelee, kun mä menen sönköttää sinne jotakin, mutta tämä toimii myös niin vuorovaikutteisesti toiseenkin.
mitähän mä ajattelen tosta, no mitä jos se onkin maailmanmestari, uskallanko mä nähdä tota, hei, onks mä vörttiä tolle, tiedätkö näin. Ja ne on epämiellyttäviä minuutteja, kunnes tutustutaan. Ja Suomeenkin on rantautumassa vähän tämmöinen enemmän yleiseurooppalainen tapa tehdä kauppaa, että niin kun tutustutaan ensiksi, mitä sä teet silloin, kun sä ette töitä, niin vasta sen jälkeen, kun tutustutaan, niin sit voidaan sille, että hei, bisnekset, mulla on tällaiset, ja näin poispäin. Mut niin kun pelottaa, että nolottaa, niin haluan niin kun muistuttaa, että se nolostuminen, niin se on tunne. Ihan samalla tavalla kuin rakastuminen tai suuttuminen tai muuta tämmöistä. Ja itsellä se kato, on tehnyt tutuksi nolostumisen tunteen. Ja mä oon tämmöinen iso ukko, niin mulla se tarkoittaa sitä, että jos senaat menee sakaasin tai mä rupean sönkettämään jotain tai mä unohan jotakin, niin puskia rupeaa punoittamaan. Sitten se niin kuin leviää silleen, että niin kuin, se on semmoinen näin ja sitten tulee hiki. Sitten alkaa katoa valumaan tälleen näin ja sitten tulee semmoista LP-levyt kainaloihin. Mutta onhan se hemmetin noloa. Koska ei se ole kaunista katseltavaa edes minun mielestäni. Mutta se on niin pahin, mitä näin tapahtuu. Kuitenkin. Tiettäkö. Ja tätähän voi harjoitella sitä nolostumista. Nyt jos haluatte tätä harjoitella, niin ihan semmoinen tosi simppeli harjoitus on se, että menette kauppakeskukseen tänään, missä on liukuportaat. Mette sinne liukuportaatte alapäähän, ette sano mitään, ette kato ketään silmiin, mette vaan siihen alapäähän ja pisti kädet tälleen ja katselet sitä taivaalle. Ei mennyt mitään kauaa, kun lajitoverit rupeaa katsomaan, että mikähän hullu se tuo on. Niin saatte ihan samaa fiiliksen siitä. Ja jos tämä tuntuu silleen niin kuin liian kesyltä, niin tehkääpä silleen, että kehutte jotakin toista tuntematonta ihmistä. Esimerkiksi vastakkaista sukupuolta, että hei, anteeksi, minun pakko sanoa, että sinulla on tosi hienot kengät. Se vaatii sulta niin kuin rohkeutta tehdä tämä, plus sitten sä saat siitä katoa niin kuin semmoiseen, että kun se ei odottanut. Tuommoinenhan on niin kuin, tiedäkö, vähän semmoisen niin nolostumisen tunteita, apua, se kipuu mua. Huijari. Ja todennäköisesti joku ajattelee tätä sitten. Vau, vanhat, rumat kengät. Just näin. Mut hei tuosta, anteeksi, hyvää sopimuksia. Tehtiin venäkkojen kanssa kauppa ennen vanhaa, niin kyllähän siellä pari viikkoa otettiin viinaa ja tutustuttiin toisiin. Ja... Miksi se enää on voimissaan tällainen todella hieno tapa tehdä kauppaa? Kaupat oli tehty, koska ne oli bilateraalisia vaihtokauppoja. Että... Niin, eli Suomessa ne meni sinne vaan ryyppäämään. Ei, kun toisinpäin. Ne tuli Neuvostoliitosta. Niin, eli ne tuli tänne ryyppäämään. Ne tuli tänne, siis. Ja ne oli viikkoja, jopa kuukausia. En suosittele kenellekään. En suosittele kenellekään semmoista kyllä. Viina on viisasten juoma, joo, ja näin poispäin. Mutta siis tämä on hauska juttu. Niin kun, itse käytän alkoholia tosi vähän. Ja voisi jopa sanoa, että ollenkaan. Ja en mä nyt silleen, että jos joku nyt tarjoaa vaikka lasillisen viiniä tai muuta, niin kyllä mä se voin niin kuin juua. Että mä en ole todellakaan silleen, että niin pidä viinis. Että en ole tämmöinen näin. Mutta silloin täällä joo, mutta niin kuin useimmiten ei. Ja tämä on hauska juttu, miten maailma on muuttunut tuosta. Ja esimerkiksi aikaisemmin nyt musiikkibisneksessä. Niin tiedättekö, kun ansiot tuli pääsääntöisesti äänitteiden myynnistä, niin se oli ihan herttaisen yhdentekevää, että missä kunnossa ne soitti keikkoja. Ja mä muistan tosi monta kertaa, että kun mä dikkaan jotain bändiä, kun mä menen lutakoon katsoa sitä bändiä, ja ne soittajat on kännissä, että ne ei pysty soittamaan. Ja se on kivaa. Mutta nykypäivänä esimerkiksi festivaaleilla, niin ei siellä takahuoneessa enää ole notkuvia pöytiä ja viinaa. Toki siellä niin kuin viinaa on tarjolla, mutta enemmänkin siellä on niin kuin, tiedätkö, kuntosaleja ja tiedätkö, että saadaan lihakset kireeksi ennen. Siis minun tarvitsisi tehdä tosi paljon, että saadaan lihakset kireeksi kyllä, mutta, tai että ne näkyisi. Mutta siis niin kuin, tiedätkö, kuntosaleja, ja se on kovaa duunia, koska ansio tulee siitä, että ne soittaa nyt keikkoja. Ja siitä mä oon niin kuin tosi iloinen, että kun kulutan paljon musiikkia ja kulutan paljon keikkoja, niin ne ei ole enää semmoisia, että mä menen katsomaan, että siellä joku soittaa tälleen, vaan ne on oikeasti show, ne on oikeasti elämys. Ja se on mun mielestä hieno juttu. Ja sit et sä niin kuin tiedä, jos sä turrutat tunteesi sillä, että sä vedät viinaa. Niin en mä tiedä kuinka kestää. En mennä tähän. Ja tuo Tanko kertoo, Andy McCoy, kyllä taivutteli kerran. Näin. Mielen suhteessa oli, ja
turvamies oli selän takana pitämässä. Änti oikein taivuttaa. Joo. Mä oon joskus ollut semmoisessa tanssiravintolassa kuin Tanssimaailma Jyväskylässä töissä. Niin kuin ihan silloin, kun oli 18. Topi Sorsakoski oli esiintymässä siellä. Hieno artisti. Hän tuli aamulla 9:00 sinne ja keikka oli, oliko se joskus 9:00 illalla. En muista moneko aikaan se oli, mutta koko päivän hän tinas niin sanotusti menemään. Topi aika oli, niin sitten hänen managerinsa tuli sanomaan, että hei, nyt pitäisi Topi taluttaa lavalle. Ja se oli aivan niin kuin näin siellä ja vietiin se ja annettiin mikrofonista kiinni. Tälle piti mikrofoniständistä ja veti kuin levyllä. Ei niinku virheen virettä. Sen jälkeen hänet taluttiin keikan jälkeen takahuoneeseen. Rauha hänen sielulleen, mutta siis hän oli ammattilainen monessa suhteessa, mutta ei ehkä edusta enää nykyartisteja niin kuin tässä hommassa. Pistin tänne vielä erikseen tämmöisen kuin muista armollisuus, koska maailma, missä me eletään, on armoton paikka. Tiedättekö? Heiltä luet koko aika on kaikkia mahdollisia niin kuin ikäviä juttuja. Kato, milloin mitäkin tapahtuu, kukaan hyökkäisi minnekään. Tässä ei kauheasti ole armoa, niin jotta sä pystyt olemaan armollinen muille, niin on armollinen itsellesi. Ja tämä on semmoinen peli, tämä esiintyminen, pitsaus, on se mikä tahansa. Että, tiedätkö, hyväksi valokuvaajaksi tulee silloin, kun valokuvaat paljon. Hyväksi kirjoittajaksi tulet silloin, kun kirjoitat paljon. Hyväksi esiintyjäksi tulet silloin, kun esiintyt paljon. Tälleen se vaan niin menee. Ja sitten pitää olla niin jumalattoman armollinen itselleen. Ja just se, niin kuin sä puhuit siitä vaatimustasoista, niin sitähän sanotaan, että rimaa pitää asettaa korkealle. Joo, mä oon samaa mieltä, mutta rimaa pitää asettaa myös alhaalle. Koska jos se on silleen niin tavoitteetkin, että joo, nyt haetaan kuu, niin sitten jos ei sitä ole mahdollista niin kuin tehdä, niin onko siinä mitään järkeä? Niin olkaa armollisia itteenne kohtaan. Ja se, että jännittäminen on inhimillistä ja näin poispäin. Mä haluan vielä korostaa tämän asian tästä. Ja siinä on monta aata. Näissä jutuissa liian moni luottaa lahjakkuuden tuomaan pätevöitymiseen. Tiedättekö? Mutta jos sä et ole esiintymisen ammattilainen, niin silloin todennäköisesti jotakin tapahtuu. Tästä pääsee ainoastaan treenaamaan. Ja ammattilaisen amatööristä erottaa se, että ammattilaisella on nöyryys treenata sitä juttua. Ja helkkari hyvä apuväline tähän on semmoinen kuin peili. Tiedättekö, jokaiselta löytyy peili jostakin päin kotia tai varmaan käsveskassakin saattaa sellainen olla. Ja tiedätkö, peili antaa sulle välittömän responssi, että miltä sun naama näyttää, kun sä sanot ne sanat ääneen. Siis voihan sen videollekin kuvata ja voihan sen vetää tälleen, mutta ensimmäinen juttu on, niin kuin teettekö, peili. Ja tähän kuuluu tähän niin kuin treenaamiseen semmoinen kuin maaginen seiska. Mä oon päässyt stand-up-koomikkoja haastattelemaan ja erilaisia esiintyjiä haastattelemaan. Ja mä Westerisen Teemulta kysyin joskus, hän on niin kuin mun mielestä aliarvostettuen koomikko, mutta yksi parhaista Suomessa. Niin Saarijärven mieltä kysyi, että miten se tuommoinen stand-up-juttu niin kuin tulee. Niin hän sanoi, että joo, se on semmoinen juttu, että se saattaa se idea tulla ihan mistä vaan, ihan jostain arkipäiväistä jutusta, jotain, että litu lentää puusta toiseen, niin siitä tulee joku idea, että hei, tämän voisi viisittää tähän. Sitten hän kirjoittaa sen ylös kertaalla ja sitten hän unohtaa sen. Sitten jossain vaiheessa tulee jostakin niin kuin, tiedätkö, driven syövereistä tai muistivihosta esiin, että ai, mä oon tämmöistä kelannut, joo, onkohan tähän tullut luontaisesti, kato ympärille jotakin, ja se kirjoittaa se uudestaan. Ja kirjoittaa se kolmannen, sitten sanoo, neljännellä kerralla hän uskaltaa peilille sitä juttua vetää jo, niin kuin itselleen. Pienellä kerralla hän uskaltaa sitä niin kuin läheisimmilleen vetää sitä juttua, ja olla silleen, niin kuin, tiedätkö, näin. Mutta sitten kun se on vetty 7 kertaa kirjoitettu uudestaan, niin sitten se alkaa olla siinä kohtaa, että se voisi vielä lavalle. Ja en tiedä, oletteko käynyt katsoa stand-upia koskaan? Mä olin katsomassa semmoista hienoa taiteilijaa kuin Ismo Leikola Jyväskylän paviljongissa ja tietty helvetin hauska. Me ei sitä niin pääse mihinkään, vaikka vähän inhoiskin, niin se on, niin kuin, naurattaa. Yritin olla silleen, nyt en naura,
mutta siltikin naurattiin. Ja sitten se oli hauska, kun Ismo veistelee juttua Grilli 21:stä, ja Grilli 21 on Puistokadun päässä, ja siihen liittyy kato muistoja siitä, että siinä on kato joku tullut joskus haastamaan, ja yöaikaan joku burgeri saanut ostettua teini-ikäisenä siitä. Ettekö Grilli 21:llä tapahtui sitä, kauppakadulla käveli, ja kato Harjulla meni, ja muuta tämmöistä, niin se tuntui siltä, että se on mulle rakennettu. Hitto, Jyväskylän mies kertoo Jyväskylän, ah ihanaa. Sattupa olemaan semmoinen, että olin Tampereella työmatkalla ja huomasin, että Ismo Leikola esiintyy siellä. Ja vältin hotellikuoleman, menen katsoa Ismoa. Grilli 21 oli vaihtunut vaakonakiksi. Kauppakatu oli muuttunut toiseksi kaduksi. Harju olikin, kato, pyynikki. Tuli semmoinen haljuolo, ei se tehnytkään tätä mulle. Sitten mä tajusin, että sillä on niin jumalattoman hyvin harjoiteltu, tiettäkö, niin kuin tuo rutiini. Että se tulee niin kuin tykiin suusta. Mutta sen se pystyy, tiettäkö, sitten niin kuin pystyy niin kuin sinne väliin heittämään improvisaatio. Niin, käykää joskus, jos teillä on mahdollisuus katsomassa stand-upia hänelle riittyy. Tuli liikaa, en esiinny ikinä. Mutta käykää katsomassa semmoisia niin kuin treeniklubeja. Se on hauska, kun siellä on siis aloittelevia koomikkoja, mutta sinne väliin sattuu niin kuin tosi koviakin koomikkoja. Ne testaa niitä juttuja siellä. Niin ne on kuin varjo siitä, mitä me nähdään heidät isoilla lavoilla. Tiedätkö? Mä oon nähnyt eturivin koomikkoja silleen, että ne lukee paperista. Käsi tärisee, tiedätkö, tälleen, kun ne testaa juttuja. Minkälainen responssi siinä on. Mutta sitten ei se enää olekaan, kun se onkin harjoiteltu kokonaisuus, kun se vetää lavalla. Ja kuka tahansa pystyy tähän näin. Kuka tahansa pystyy tähän näin. On se sitten nyt pitsausta, on se sitten mitä tahansa tämmöistä näin. Taustalla on se, että on nöyryys treenata sitä juttu. Tätä pitää tehdä ihan helkkaristi. Sitä, niin kuin itse olen joskus vähän huijannut itseänsä sillä, että se treenaaminen että jotenkin vie sen epämukavana. Niin mitä se sitten on se itse esiintymistilanne, että siinähän pitää olla mukavaksi siinä. Tämä on perusjuttu, minkä kertoo. Ja varsinkin itsellä on hirveä taipumus. Niin kuin jos on annettu puoli tuntia aikaa ja pitää joku esitellä, mitä aasinsiltoja rupeaa tulee siihen, kun onkin asiantuntija siinä, niin sitten kun sen treenaa, niin se meneekin niin luontevasti. Tämä meni just niin kuin piti. Kyllä. Jos on annettu aikamäärin, niin se korostuu. Joo. No, tätäkin voi erilaisia. Churchillhän sanoo sille, että sun pitää puhua 2 tuntia, niin mä voin tulla niin kuin 2 päivän varoitusajalla, mutta jos hän pitää puhua 10 minuuttia tai 2 minuuttia, mitä hän sanoo, että hän tarvii 2 viikkoa valmistautumiseen. Että mitä lyhyempi aika, niin sen kiteytyneempi sen pitää olla se viesti, ja sitä enemmän se vaatii niin kuin aikaa. Ja tuo 90 sekuntia, mitä sen pitsauskilpailussa on esimerkiksi, niin se on mestaruuslaji. Ja se on se aika. 3 minuuttia on ollut kasvu-openissa, siitä on ollut paljon se teillä, mä en tiedä. 3 minuuttia. Joo. 3 minuuttia on aika armoton setti kaiken kaikkiaan, niin, se pitää reenata hyvin. Ja sehän voi lähteä tästä, että jos mulla olisi 1,5 tuntia aikaa, mitä mä kertoisin, jos mulla on 20 minuuttia aikaa, mitä mä kertoisin, jos mulla on 10 minuuttia aikaa, mitä mä kertoisin, jos mulla on 3 minuuttia aikaa, mitä mä kertoisin. 3 minuuttia aikaa on radiomitta. Ennenhän siis nykyäänkin tehdään, sen takia nykyään tehdään alle 3 minuuttisia biisejä, että ne saat radioa. Mutta siis ennenhän se oli se, että radiokelat oli semmoiset, että sinne ei mahtunut kuin 3 minuuttia. Niin, mutta se on joskus 70-luvulla, kun Bohemian Rhapsodyt ja muut on tehty, niin silloin on tullut jo uusia kelloja. Voitte huoletta tehdä pidempiä biisejä, kun ne soittaa niitä siellä. Mutta se on niinku armoton. Se on armoton. Sitä pitää niinku oikeasti treenata. Tämmöinen, että mä puhun teille tunti 15 minuuttia, niin tämä on helppo. Vaatii toki niin kuin valmistelua, en mä sitä sano, mutta että jos niin kuin olisi tilattu, että hei, tuu puhumaan esiintymistä, sulla on 5 minuuttia aikaa, niin mä tuun 2032. Kysymys. Joo. Itse asiassa siirrytään tässä nyt, niin kuin, tämä oli mun viimeinen slaidi ja tämä oli mun viimeinen 6. kohta tässä hommassa. Kiitos, toivottavasti jotakin iloa oli. Nyt, eikö meillä nyt ala Q&A? Ama-osio, ask me anything. Sieltä tuli ensimmäinen kysymys. Nyt tässä faktoja nyt esitellään omassa firmasta, niin 50 minuuttia. Ja jutellaan sen jälkeen. Jutellaan, sä voit kysellä, jos mä olen sijoittaja, niin mä jutellaan. Mä voin kysellä sulta, mikä on homman nimi. Niin. Joo. Eikö se ole? Tämä pitsaus on semmoinen, niin kuin, minkä olisi voinut sanoa tässäkin, mutta
Tämä on vähän niin kuin tiettäkö semmoinen ennaltaan harjoiteltu Tervasaaren kesäteatteriesitys. Niin kuin näin. Ja ainoa tarkoitus tämmöisellä pitsauksella on se, että se kuulija kiinnostuu kysymään, että hei, tämä on mielenkiintoinen, kerro lisää. Ja tässä on ihan sama niin kuin myynnissä, että sä oot myyjä, se on ostaja, se kuulija, niin myyjällä on ohjausvalta, kuulijalla on päätösvalta. Tämä pitää niin muistaa. Niin se, että sä ennalta on treenannut tuommoisen niin kuin valmistellun, että se tulee niin kuin näin, niin se edesauttaa siihen, että se asiakas sanoo, että hei, tämä on mielenkiintoista, kerrotko lisää, niin sitten sä pääset vapaammin kertomaan sitä omasta. Ja tämä useasti unohtuu sit niinku ihmisiltä, että tälleen se itse asiassa menee. Mikä, nyt mä en kuunnellut sun kysymystä. Tämä muuttui mieleen tästä. Aivan, pidetään se tällaisena jutteluna sitten, 5-10 minuutin jälkeen. Kyllä. Sitten voidaan, mä voin kysellä sitten. Kiitos. Varsinaisesti kysyn mitään, mutta ainakin itse olen huomannut sen, että niin hokemia ja tämmöisiä tiettyjä tapoja tulee itsellä. Esimerkiksi minä sanon aina joka sanan jälkeen niin ja. Joo. Ja sitten kaikkea jo tuota. Elää huolissa siitä. En. Mä olen, kun kuuntelee ja äänittää omia juttuja, niin ne hyppää niin selkeästi, että hei, tuossa mä taas nyt voin tuota. Mähän voin vähän välttää sitä, jos kehittyä siinä. Kyllä. Treenaamisen kautta. Joo. Ja juuri näin. Niissäkin, että armollinen tietysti on olla, mutta että kaikenlaiset sellaiset tavat, joista on itsestään, niin on helppo jättää pois. Niin. Ja siihen 3 minuuttia tulee enemmän aikaa puhua sitä asiaa. Joo, sä oot ihan oikeassa. Ja kukaan meistä niin kuin ei ammattipuhujaksi tai ammattiesiintyjäksi synny, vaan se on niin kuin harjoittelun tulosta. Niin kuin maailman parhaat artistit on aloittanut sieltä teko autotallista soittamalla niin kuin tiedätkö, e-mollia ja a-mollia ja näin poispäin. Ja parhaat pizzaajat on niin kuin tehneet ja niin kuin harjoitelleet sitä juttua. Ja siis minullakin on tosi paljon semmoisia, mitä mä tässä huomaa, mutta sitten mä katson itteni videolta, niin sitten tulee semmoinen, miksi mä tolleen tein. Mutta toisaalta se on se, että täytesanoja, tämmöisiä juttuja, niin niitä vaan tulee. Ei sille oikein maha mitään. Niistä voi oppia pois, mutta sitten mä silleen, että onko se välttämättömyys kuitenkaan oppia sitä pois, vaan pitääkö mun niinku suunnata energiaa tässä nyt siihen itse niinku asiaan. Että sitten ajan kanssa se ehkä jää pois. Mutta sä oot ihan oikeassa tässä näin, että se säästää aikaa ja sitten se ärsyttää, mutta tämäkin, tai saattaa ärsyttää, mutta se, että sun oma äänihan kuulostaa hassulta ainoastaan susta itsestäsi. Tämähän on niinku ihan asia, fakta. Ja monet inhoa videoida itseensä just sen takia, kun siellä joku kuonkka sitten puhuu. En mä voi tätä nyt silleen niinku tehdä. Niin ei se kuulosta, just sitä akuankalta sit sori vaan niin ihan muille jopa aina. Jopa aina. Joo, juuri näin. Itse asiassa videoinnissa kuitenkin se, että jos esimerkiksi tilanteessa miettii, että miltähän mä näytän, niin kun tekee itsellä, niin sitten ainakin tietää sen, että täältä mä näytän ja. Kyllä. Just näin, kyllä. Mutta mä suosittelen sitä peiliä ihan sen takia, vaikka se ei jätäkään semmoista niin kuin jälkikäteen katsottavaa materiaalia, koska se peili on helpompi kuin se videointi on aina. Et sun pitää ottaa tiedätkö, puhelin, sun pitää avata sovellus, sun pitää kuvata. Niin se on jo aika iso juttu. Kun sitten tiedätkö, että sä heität sen pitsauksen samalla, kun sä käyt heittämässä niin sanotusti vedet siinä peilieessä, niin se on niin kuin helpommin toteutettava. Tämä on niin kuin hauska. Mulla oli puhumassa yksi nuori yrittäjä Helsingissä tuossa hiljattain. Hän tekee niin kuin paljon TikTok-videoita ja on siinä menestynyt. Ja hän on tämmöinen somevaikuttaja, mitä mä vähän dissasin jo äsken. Mutta maailma menee eteenpäin. Niitäkin varmasti tähän ekosysteemiin mahtuu. Mutta joka tapauksessa hän sanoi, kun hänet kysyttiin, miten hän on aloittanut, niin sanoi, että hän koki hirveän vaikeaksi sen loppujen lopuksi. On jotain sanottavaa, mutta sitten kun otti kameran, niin että miten mä sanon. Mitä nyt sitten tuli niinku lukko, niin se harjoitteli sen tiekkö ilman mitään teknologisia apuvälineitä. Sitten kun se harjoitteli sitä ilman, että hei, tälleen se voisi mennä, niin sitten pikkuhiljaa rupesi lisäämään siihen kerrosta ja näin pois. Hän sanoi, että 200 ensimmäistä videoa hän teki silleen, että hän ei julkaissutkaan niitä.
Ja vasta sen jälkeen tuli niinku rutiini siihen, että ruvetaan niinku tekemään näitä ja julkaistaan ja tälleen. Ja sitten ajan kanssa on tullut siihen, että nyt hänellä on niinku kymmeniä tuhansia seuraajia ja sitten niinku, tiedätkö, näyttökertoja ja muita tulee vaikka kuinka paljon. Niin. Anna mennä. Joo, tästä niinku teknisistä apuvälineistä. Melkein niin kuin, aina on se PowerPoint-esitys. Mm. Nyt näitä slaideja, niin näissä oli sinulla 1-3 sanaa, että kukaan ei jää niin kuin lukemaan tätä. Miten katsotaan, tehdäänkö niitä ilman PowerPointeja kuinka paljon, vai onko se niin kuin suositeltavaa, että siellä kuitenkin on? Jos mä nyt ihan rehellinen olen, niin mä pikkasen uskon siihen, nyt mä ammun itteeni huomautumaan mun jalkaa, että jos sä käytät PowerPointia, niin silloin sun jutussa ei ole oikein poweria, eikä siinä ole oikein pointtia. Että niin tälleen mä uskon, niin sen takia mä yleensä haluan niin kuin tämän kaltaisen esityksen rakentaa silleen, mulla on fläppitaulu ja mä silloin huomioon kiinnittyy muuhun. Mutta nyt sitten, kun sulla on tuolla tuo värikässä tälleen näin, niin mä oon tällä sivussa puhumassa, niin kuka tässä puhuu. Mutta tää on nyt, niin kuin mun täytyy tunnustaa, että tää on ihmiskoe. Mä oon tänä syksynä ensimmäisen kerran varmaan 15 vuoteen, niin tää on toinen tilaisuus, missä mä käytän kalvoja. Ja mä testaan tätä, että miten tämä niin kuin toimii. Mä en ole tehnyt vielä päätöstä. Meillä on uusi hieno visuaalinen ilme ja mun työkaverit on sanonut, että nyt voisit vaikka katsoa, ihmiset on erilaisia oppijoita, katsoa auditiivisia ja diditiivisia, mitkä on hienoja sanoja. Niin. Sitten mä ajattelin, että korostusko tämä tässä. Eihän sanonut, että nyt on pakko näyttää slaideja. Mutta on se pitsauksessa ihan hyvää, mutta älä ammu sitä silleen, niin kuin minun mielestä täyteen. Ja siis se, että hyvän graafisen suunnittelijan taas tunnistaa siitä, että se uskaltaa jättää tyhjää tilaa. Alasta alkaa ja tekee sille, että se täyttää tilan. Mä oon ehkä silleen, että niin kuin minä en ole graafinen suunnittelija, vaikka mainostoimisto onkin perustanut, mutta mä en niin kuin oikein tiennyt, mitä mä slaideille laitan, niin mä ajattelin, että mä laitan nää. Että tämä niinku emphase niinku vahvistaa mun sanomaa tässä, että kun mulla rensyilee ajatus, että näette, että se mun pointti oli tuolla. Okei, senario. Mm. Ollaan viinimaistiaiset ja maistellaan hienoja viinejä. Mm-hmm. Ja sitten tutustun kaveri, joka voisi olla investoinnin. Mm-hmm. Miten sä lähdet sitä yhtäkkiä, että ei mulla olisi tällainen idea? Nyt ei ole niin kuin hieno pitsaustilaisuus, missä on tuhansia ihmisiä, vaan ihan niin kuin normaali tilanne. Miten sä niin kuin sait kaverin innostumaan, että hei, mulla olisi tällainen idea. Ihmisessä, kun sua kuunnella tai jotain. No esimerkiksi vaikka tolleen. Niin. Että niin kuin. Kumminkin nämä erilaisia tilanteita. Niin. No, emme tiedä, onko tuohon oikeaa tai väärää tapaa. Niin, ehkä se voisi olla, jos tiedät, että sinne on tulossa joku tuommoinen tyyppi, niin, tai huomaat, niin se, että jos sä meet, että hei, jutellaanko nyt, niin sehän saattaa keskeyttää joku hyvän jutun, mutta voisiko tässäkin olla semmoinen kohteellinen lähestyminen, että hei, mä huomasin, että sä oot täällä, että olisiko sulla tänä iltana jossakin kohin, jos tulisi juttelemaan, niin hetki aikaa, että mulla olisi semmoinen idea, mistä mä haluaisin sun kanssa keskustella, niin jos sulla olisi joku hetki tuossa noin, niin jossakin vaiheessa, niin se voisi olla tämmöinen näin niin kuin ihan hyvä lähestyminen, niin sitten ehkä hän tietää ehkä odottaa, että tämmöinen tyyppi tulee mulle juttelemaan tänään. Ja sehän saattaa tuossa tilanteessa, tiedätkö, niin kuin tässähän sä arvostit hänen aikaansa, että keskeyttänyt sitä, mikä oli nyt just menossa siinä ja näin poispäin, että ehkä se voisi olla joku tällainen. En tiedä, onko tähän oikeita tai vääriä juttuja. Siellä Jenkeissä se tapahtui silleen, että ne tuli ihan suoraan, että kuoriuu, mutta siis mä varmaan niin kuin todennäköisesti tämä on niin kuin silleen valheellinen, koska mä varmaan näytin siltä, että nyt on, tiedätkö, norsu eksynyt posliinikauppaa, että nyt tuli varmaan, että ei tuolta pääse pois tai muuta, mutta se eri kulttuuri just. Niin kuin Amerikassa grillijuhat oli sellaisia. Joo. Kun Amerikassa on erilaisia ystäviä, on grilliystäviä ja sitten on ystäviä. Ja kyllä. Ja niin poispäin. Mutta niin grillausystävät on sitten sellaisia, minne tuodaan niin kuin potentiaalisia ihmisiä ja sitten pyöritään. Ja tämä niin kuin tämmöinen chit-chattäily, small talk-kulttuuri, niin se on vasta rantautumassa Suomeen tietyllä tapaa. En mä usko, että meistä tulee koskaan, se on niin jotenkin syvällä kulttuurillisessa identiteetissä se, että minä hän pärkele puhuu.
koostaa. Niin tälleen näin, niin, mutta se niin kuin on pikkuhiljaa tulossa ja siis tämmöisiä pitsauskilpailuita, ne ei niitä ole kuin joku reilu 10 vuotta järjestetty. Niin tämä on niin kuin kärpäsen lento. Et voi olla, että 50 vuoden päästä tai 100 vuoden päästä tämä voikin olla sitten niin ihan erilainen. Mutta en mä tiedä. Tämä on niin kuin pikkuhiljaa tulee. Sama kulttuuri täytyy tämä hiilata. Niin. Meillä on pitkät perinteet ja pikäs sinä. Tämä on jotenkin mun mielestä aina ristiriitaista, että meillä ei tuota mitään ongelmaa heittää itseämme täysin alasti ja mennä saunaan heittämään niin 100-asteiselle kiukaalle löylyä ja jutella siellä niin kuin tosi syvällisiä. Mutta sitten kun meidän pitäisi vaatteet päällä olla silleen, että hei, mulla on tämmöinen, mulla on kamera edessä. Nyt mulla on tämmöinen bisnes, tämä olisit sä kiinnostunut tästä, niin se on sitten, en todella vaan lähe. Mutta sitten amerikkalaiset sanoo, että vaatteet pois ja saunaan, niin se on silleen, että oh my God.